ask two questions. Yeah. From in English from you. Yeah. Are you nervous? Mä iskyt on. This is not so bad. Like that. You look perfect. Yeah. Se on nyt sit forever and ever. Kantterilla tää saa aina apua silloin, kun sitä tarvitsee. Kukaan ei lukittaudu siihen omaan poteroonsa, vaan niin kun täällä autetaan toisia. Et aina jos tulee joku uusi asiakas, niin sen kanssa tehdään niitä töitä silleen, että mennään eteenpäin ja kehitetään sitä meidän tuotetta. Ja samalla kehitetään meidän teknologiaa. Sen lisäksi, että me välitetään, niin me tehdään myös äärettömän hyvää tuotetta. Täällä Kantterilla ihmisiä yhdistää tosi paljon halu kehittyä ja kehittää asioita ympärillä. Et aina löytyy joku, jonka kanssa on niin sparrailla ja miettii asioita eteenpäin. Help, there's always someone ready to help you. Cut, cut, cut. Kantterin yrityksenä on ollut semmoinen tosi välittävä. Everybody is very nice and you really get a kind of a family feel. It's a company which allow me to improve my knowledge, to improve my skills. Cut. Ja siis yksi meidän arvoista on Uli Socks ja Office Dog. Haluan tässä esitellä, mitä mä niinku edustan, ja Mika myös. Mutta siis tarkoittaa just ehkä sitä, että sit se ei ole niinku ihan niin vakavaa. You don't really think about it as a company, because it's more like coming from home to home, and we help other our customers to, you know, publish and automate their products in one centralized place. Kanta is very, you know, caring to his customers and taking care of all the feedback, you know. Se näkyy ihan suoraan yrityksen arvoissa. Ne arvot kun lukee, niin sieltä löytyy ihan juuri se, minkälainen Kantter on. Se on nimenomaan välittää asiakkaista ja siitä tehdä oikeita asioita.